Where are you? Missä sinä olet? I am in the kitchen. Olen keittiössä. What are you doing? Mitä sinä teet? I am cooking dinner. Laitan illallista. Where are Sumi and Mary? Missä Sumi ja Määri ovat? They are in the living room. Ne ovat olohuoneessa. What are they doing? Mitä he tekevät? They are watching TV. He katsovat televisiota. Where is the cat? Missä kissa on? She is in the dining room. Hän on ruokasalissa. What is she doing? Mitä hän tekee? She is sleeping. Hän on nukkumassa. She is in the living room. Hän on olohuoneessa. What is she doing? Mitä hän tekee? Where is the car? Missä auto on? It is in the garage. Se on autotallissa. Where is the dog? Missä koira on? The dog is in front of the door. Koira on oven edessä. The dog is eating. Koira syö. Hei hei kiitos.